Mä unohti. Suomalaisia itsevä mies. Minä olen täällä Minnesotassa, Minneapolisissa, koska mä haluan löytää suomalaisia. Kesällä minä olin Islannissa. Tässä on minä. Mä tanssin saada suomalaisia ystäviä. Oh, voi minua. No, se toimii. Nyt mulla on uusia suomalaisia ystäviä. No, se on tarpeeksi tästä. Tarpeeksi. Täällä mä ensin näytti Minnesotan yliopistolla. Koska siellä on suomalainen ryhmä. Iso suomalainen ryhmä. Toivottavasti minä tapaan kuuluisa suomalainen opettaja Dan Karvonen. Hei Joe. Oh, oletko nälkää? Mitä? Oh, voi että. Sulla ei ole ruokaa. No. Tule Gramarchiksiin. Meillä on paljon lihaa. Me teemme melkein kaikki täällä. Hyvä ukrainialainen ravintola. Näytä maukeita. No joo, meillä on juustoa myös. No tule, olemme tosi ystävällinen. Gramarchiks, tosi jees paikka. Ja ehkä Pinhall soita täällä. No, tule Gramarchiksiin ja pidetään bileet meidän kanssa. Gramarchiks. Tässä on hyvä kahvila. Mä yritän löydä suomalainen kahvilassa, koska suomalaiset pitävät kahvista. Mä näen. Hetkinen. Kyntelee. Ihan vois kesä jo. Ihanaa. Suomalainen. Hetkinen. Ihan hyvää. Ei oo yhtä hyvä kuin Suomessa. Totta kai. Joo. Täällä on tosi paljon tosi kivoja. Tulee. Joo. Täällä on tosi kivaa ollut. Ihanaa. Aurinko paistaa ja on vihreää. Anteeksi. Hei, anteeksi. Puhutko suomea? Kyllä, minä puhun suomea. Suomea! Kuka sinä olet? Minä olen Jaana. Kuka sinä olet? Mä olen Ahti. Suomalaisen itsevä mies. Hauska tutustua, Ahti. Haluatko tutustua? No, missä sinä asut? Minä asun Savonlinnassa. Savonlinnassa! Suomalainen! Kyllä! No, miksi sinä täällä Minneapolisissa? Minulla on täällä ystäviä. Olen heidän luonaan käymässä. Mielenkiintoista. No, kiitos. Kiitos! Oli hauska tutustua. Joo. Moi. Moi moi! Suomesta suomalainen, hyvä! No, nyt mun täytyy lähteä Minneapolisista. Mä löysin Suomesta suomalainen, mutta mä en tavannut kuuluisa
tän karvonen. Mutta kuka tietää? Mä tulin takaisin Minneapolisiin. Moi moi kaikki!